Sokki tässä tosiaan, niin mennään nyt kotiin ja sillä, että päivän maalaushommat on tehty ja nyt mennään kotia kohti. Kotia kohti tosiaan. Ei pottukoiraakaan näkynyt, että jos olisin nähnyt, niin ihan varmaan olisi vetänyt turppa. Mutta ei ole vastaan vielä tullut. Ei pysty vetämään. Ihan varma, niin vetää sitä potturakkia turppa, kun nää helvetin kääpiötä. Suoraa turppa. Mutta ei ole tosiaan osunut vielä vastaan, niin ei ole pystynyt vetämään.